Ihan pelkästään kosketusnäytöllä täällä pystyy siirtelemään palikoita paikasta toiseen, oranssin ruskea. Se on kertomus siitä, että kaikki ei ole hyvin. Se saattaa olla joku moite tai se, että joku ei pelaa. Vihreä, joita täältä löytyy kanssa, pompautetaan sieltä yksi ylös. Se on positiivinen asia. Joku asia toimii hyvin, se pelittää hienosti. Sitten violetti on kysymys, asia, joka mietityttää, suora kysymys, että voidaanko tämä asia tehdä näin, niin nämä värikoodit menee sillä tavalla. Ja aina kun sinne tulee jotain uutta, niin sitten värit muuttuu. Sitten jos haluaa sinne laittaa jonkun mielipiteen, esimerkiksi tehdään testivideo, niin siihen voi laittaa esimerkiksi, että kokeilu tehty tai ehdota kokeilua. Ja jos ehdotetaan kokeilua, niin siihen voidaan kirjoittaa otsikko ja sitten kokeiluehdotus ja sitten OK, niin se ilmestyy tänne. Tehdään testivideo, kokeilu tehty. Kun sitä painetaan, niin se vaihtaa väriä, eli se on testattu se asia. Ja sitten se tulee, kun ne vedetään paperille, niin se, että kokeiluvideo tehty, se on testattu. Sitten voidaan kysyä, että miten tapahtui, mitä sillä saatiin aikaiseksi. Eli siinä pystytään katsomaan se koko polku, millä tavalla se menee. Ja se oli ideanakin siihen, että jos joku kirjoitti, jos jollakin oli siihen kehitysehdotus, se haluttiin sinne laittaa. Jos jollakin oli kommentti tähän määrättyyn asiaan, niin sai kommentoida. Ja siihen oikein käytännössä joka aamu pidin palopuheen, että käykää katsomassa, mitä siellä lukee, kommentoikaa, tehkää mitä tahansa, että mitä enemmän sinne tulee asiaa, sen parempi. Tämä on erittäin hieno kaikenkaikkisesti. Tätä voi sanoa eräänlaiseksi peliksi omalta osaltaan. Jos joku haluaa sen sellaisena nähdä, niin hieno asia. Tämä asia, että se on helppokäyttöinen, siihen voi ottaa itselleen tilaa, jos haluaa vaihtaa paikkoja. Eli tämä on erittäin hieno, helppokäyttöinen laite. Tämä iso pyöreympyrä, tämän saa kukin ryhmä itselleen tai paikka katsoa, että mikä on, mitenkä sinne valmiit asiat tai keskeneräiset asiat laitetaan vähän niin kuin jemmaan. Eli jos tässä avoimella valkoisella alueella on hirveästi palikoita ja halutaan keskittyä vain yhteen, niin näitä voi siirtää tänne. Ja katsotaan vain niitä, mitkä siinä on avoimena. Toinen ajatus sillä on se, että täällä voi myös ryhmitellä esimerkiksi kaikki samanväriset samaan kohtaan, kaikki kokeilut samaan kohtaan, kysymykset samaan kohtaan. Eli niitä voi myös lajitella tänne siten, miten haluaa sen käytön olevan mahdollisimman sujuvaa. Entä sitten siellä vasemmassa alalaidassa, mitäs ne merkinnät tarkoittaa? Täällä on, että kuinka monta ideaa tai huomiota on tehty, kuinka monta ratkaisuehdotusta ja kuinka monta ratkaisukokeilua. Eli tämä pitää koko aika yllä sitä, että kuinka paljon siellä on aineistoa. Että sen näkee suorastaan siitä, kun katsoo, että mitä siellä on tehty, mitä siellä on olemassa. Ja jos haluaa katsoa ratkaisuehdotuksia, niin sitten kerää ratkaisuehdotukset taululle ja katsoo ne läpi. Onko siellä jotain, jota mä voin ottaa esimerkiksi käyttöön saman tien. Että se on hyvin semmoinen, että kun sitä haluaa käyttää, niin se saattaa aktivoida hyvinkin paljon muuttamaan omia toimintojaan. Eli tämä on myös jollain tavalla niin kuin panee vauhtia siihen, koska se on koko ajan siinä niin kuin näkyvillä. Kyllä se ainakin meikäläiseen laittoi vauhtia.